Meillä on seuraavana vuorossa Johan E. Kruus, agroekologian apulaisprofessori Helsingin yliopistosta. Ja miksi luomu edistää luonnon monimuotoisuutta? Ole hyvä, Johan. Kiitos, kiitos. Toivottavasti tämä kuuluu jokseenkin hyvin. Hyvä aamupäivä munkin puolesta ja tosi kiva olla täällä ja olla täällä. Se sisältää koko Suomen. Mä oon ollut viimeiset 10 vuotta Ruotsissa tutkijana ja palannut tuossa muutama kuukausi sitten Suomeen apulaisprofessuuria hoitamaan. Ja tää onkin sitten ihan loistava tilaisuus vähän oppia tuntemaan luomutoimijoita. Luomun monimuotoisuus, luonnon monimuotoisuuskysymykset on ollut yksi pääkiinnostuksen kohteita niin oikeastaan gradusta lähtien vuonna 2005. Pakko sanoa tässä vielä, että asuntoomin kanssa täysin samaa mieltä siitä, että täysin samaa mieltä tästä monimuotoisuusnäkökulmasta. Se jatkuu nyt monimuotoisuusteema pikkasen toisenlaisella twistillä tässä lajimonimuotoisuuden muodossa. Ja mun tavallaan tarina alkoi siis 2000-luvun alussa, kun mä opiskelijana olin mukana tässä maatalouden ympäristötoimenpiteiden vaikuttavuuden seurantaohjelmassa nimenomaan luomukysymyksiä selvittämässä silloin 2000-luvun alussa, niin oli hyvin vähän tutkimuksia luomun vaikutuksiin, luonnon monimuotoisuuteen. Yleisesti oli niin kuin, tavallaan odotettu, arvattavissa, kenties jollain tasolla tiedossa, että luomu edistää luonnon monimuotoisuutta, mutta kuinka paljon ja missä määrin ja missä päin maailmaa ja minkä tyyppisillä tiloilla ja näin poispäin, niin ei oikeastaan tiedetty kuinka paljon silloin. Ja niin luomuhan silloin lisääntyi Suomessa niin kuin muuallakin, tuossa muutamia lukuja nähty jo tänään aikaisemmin, ja totta kai silloin oli kiinnostavaa tietää, tärkeätäkin tietää vähän selkeämmin, että mitkä ne on ne vaikutukset. Ja 2004 me tehtiin ensimmäisiä asiaan liittyviä raportteja silloin, missä mä olin mukana, ja toi aikajana tuossa näyttää, niin kuinka missä määrin tuo niin luomuun liittyvä luonnon monimuotoisuustutkimus on lisääntynyt vuodesta 1996 lähtien. Näette, että se on, niin tämä nyt on oikeastaan vähän samannäköinen käppyrä, jos näyttää mitä tahansa tutkimusaihetta, mihin liittyy luonnon monimuotoisuus. Se tutkimus on yleisesti ottaen lisääntynyt tosi, tosi paljon. Mutta 2004, silloin kun tuo raportti kirjoitettiin, niin silloin ei ollut vielä yhtään sellaista kunnon tavallaan isoa synteesitutkimusta. Niitä on nykyään ja niistä puhun muun muassa. Eli tänään puhun, mitä nyt tiedetään. Ja minulla on aika tämmöinen kansainvälinen aspekti tähän. Totta kai pikkasen kanssa sivutetaan Suomea spesifisemmin. Eli mä puhun niin kuin tavallaan kolmesta asiasta tässä. Ensiksi mainitsen kaksi tällaista isoa synteesitutkimusta, yhteenvetotutkimusta, jossa on pyritty todella vastaamaan kysymykseen, että mikä on se keskimääräinen vaikutus, luomun vaikutus luonnon monimuotoisuuteen. Ja sitten yritän vastata vähän tarkemmin tuohon kysymykseen, esitelmän otsikkoon, mistä johtuu tämä kaikki vaihtelu ja missä mitkä on ne tavallaan ympäröivät tekijät, jotka vaikuttavat siihen, kuinka paljon luomu edistää luonnon monimuotoisuutta tai ei. Ja sitten omasta näkökulmastani joitakin tutkimustarpeita. Nämä ovat tietysti tämmöisiä kysymyksiä, joista mä haluan tosi mielelläni puhua kanssanne ja kuulla mielipiteitä, mitä mieltä missä tutkijoiden pitäisi tavata toimijoita ja yhdessä muodostaa niitä kysymyksiä. Ihan nopeasti tässä pitää varmaan toimiko tämä pointeri. Mistäkään tämä, meneekö se tuosta? No ei. Siitä mä sammutin koko homma. Ei kun ei muuta kosketa tuohon. Meta-analyysi on menetelmä, jolla yritetään yhdistää monesta eri tutkimuksesta tavallaan
kaikki ne tulokset yhteen. Niillä pystytään mittaamaan, niillä pystytään niin kuin antamaan luku, mitä ne kaikki tutkimukset sanoo jostain tutkitusta asiasta. Ja tässä siis ensimmäinen tämmöinen luomuun liittyvä semmoinen niin kutsuttu meta-analyysi. Ja jos katsotaan tätä graafia, mä lupaan, että mä yritän olla puhumatta liikaa teknisiä asioita, niin tuo musta viiva ja tuo musta pallero tuossa vasemmalla laidalla, niin se näyttää sen niin kuin keskimääräisen lajimäärissä mitatun luomun edun tavanomaiseen viljelyyn verrattuna, eli joku 36-37% enemmän lajeja keskimäärin luomutiloilla tämän tutkimuksen perusteella. Ja sitten tätä on rikottu erityyppisiin tiloihin, ja no luvut tuossa alhaalla, ne näyttää sen, kuinka monta yksittäistä tutkimusta niihin menee. Ja sitten toi viiva tuon palluran ylä- ja alapuolella niin mittaa sitä varmuutta, kuinka varmoja me ollaan jostain tietystä keskimääräisestä tuloksesta. Eli sillä tapaa tätä kuuluu lukea. Eli esimerkkinä tuo vihannekset tuossa, vihannestilat, joita on tutkittu, niitä on vain 16 tässä, ja se keskimääräinen ero on luomun hyväksi 35% tätä vastaavaa, mutta te näette, että se on hirveä vaihtelu. Viljatiloja ylivoimaisesti tutkittu eniten, sekatiloja on myös tutkittu aika paljon, siellä on hyvin selkeä tulos luomutilojen eduksi. Eli tässä yksi tämmöinen niin kuin mun mielestä ihan selkeä viesti, että siis luomulla on todellakin merkitystä luonnon monimuotoisuuden vaalimisella ainakin paikallisella tasolla, ja tähän palataan kohta. On katsottu kanssa tätä samaa tulosta on yritetty hajottaa katsomalla eri eliöryhmiä, ja noin kasveihin luomu vaikuttaa aivan erityisen paljon, mutta myös niveljalkaisiin ja lintuihin jonkun verran. Ja tässä toinen tapa ryhmitellä näitä eliöryhmiä. Tässä pomppaa silmään on pölyttäjähyönteiset, niistä on puhuttu hirveän paljon. On näiden tulosten perusteella ihan selvää, että nimenomaan pölyttäjähyönteiset hyötyy luomuviljelystä. Toisaalta sillä on merkitys, missä, millaisessa, minkä tyyppisessä maisemassa se luomutila sijaitsee. Tämä nähdään myös näissä keskimääräisissä tuloksissa siten, että esimerkiksi petoeliöt, niiden vasten luomu riippuu hirveästi siitä, onko se maisema avoin niin kuin peltomaisema silloin luomussa on enemmän, sen vaikutus on voimakkaampi verrattuna semmoiseen mosaikkimaiseen maisemaan, jossa on hyvin vähän peltoja. Ja sama koskee kryptistä ryhmää muut. Mä en oikein tiedä, mitä siihen sisältyy. Sitten on toisia ryhmiä, joihin maisemaan vaikutuksella on vähemmän merkitystä, erityisesti tuotteen eli kasveihin. Niin vaikuttaa enemmän noihin paikalliset tekijät. Ja tässä itse asiassa myös pölyttäjät havaittiin tällaiseksi. Eli siis tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että esimerkiksi pölyttäjähyönteiset, niin on lähes saman tekevää, että missä päin, minkä tyyppisessä maisemassa se luomutila on. Se hyödyttää näitä hyönteisiä. Näistä on ollut hirveästi puhetta mediassakin, ne on vähentynyt. Toisessa tutkimuksessa, tämä on myös tämmöinen meta-analyysi, huomattiin, että toi pallo tuossa mittaa sellaista niin kuin tavallaan peltokohtaista luomun hyötyä. Sitten toi kolmio tuossa niin mittaa sellaista alueellista. Tässä vastaan kysymykseen, hyödyttääkö luomu niin kuin alueellisella tasolla luonnon monimuotoisuutta. Tämä on oleellista luonnonsuojelu tavallaan biologian tavallaan tämmöisestä teoreettisesta lähtökulmasta, ja mesipistiäisiin liittyen niin näin todellakin on. Eli taas kerran nämä niin kuin tärkeiksi määritetyt hyönteiset, niin luomulla on todella iso merkitys niiden suojelussa ja konkreettisesti, mikä on tärkeä viesti. Sitten on
kiinnostavaa katsomista. Betoniveljalkaisia, koska niillähän on tietysti toiminnallisesti oleellinen rooli maataloudessa yleensä myös luomutiloilla. Ja niissä, niissä oli erityisen kiinnostavaa se, että myös tämmöiset harvinaisemmat lajit hyötyy luomusta. Ja ainakin teoriassa, tämä nyt on vähän teoreettista, mutta on mahdollista, että äärevien sääilmiöiden osuessa useammin ja useammin tämmöinen yhteisö, jossa on myös näitä harvinaisia lajeja, niin pitää tavallaan sen, pystyisi pitämään sen biologisen tuholaistorjunnan suhteellisen vakaana tai vakaampana verrattuna sellaiseen eliöyhteisöön, jossa on vähän tällaisia tavallaan korvaavia lajeja. Eli on täysin mahdollista, tämä on vielä spekulaatiota, mutta mun mielestä on todella kiinnostavaa ja tavallaan mieltäkin helmöivää, että siis luomulla on näitä tätä tärkeitä potentiaalisia vaikutuksia myöskin tämmöisessä niin muuttuvassa maailmassa luonnon monimuotoisuuden kautta. Ja näiden meta-analyysien perusteella siis varsinkin kasvit ja kimalaiset ja muut mesipisteet, niin ne hyötyvät. Ja kasvit totta kai siksi, koska ne on hyvin, ne riippuu niiden eliö tai niiden lajimäärä riippuu hirveästi siitä, että mitkä ne paikalliset kasvuolosuhteet on. Ja on totta kai niin, että rikkaruohoilla, kasveilla on myös, ne myös aiheuttaa ongelmia luomutiloilla. Toiseksi useimmiten mainittu seikka meidän tutkimuksessa tuolla Ruotsissa, jos puhutaan tämmöistä niin kuin ympäristöasioista, jotka niin kuin rajoittaa satoja. Tässä on tosi tärkeää mainita, että se, niin kuin, kun puhun tässä lajimääristä, näistä kasvien lajimääristä, se ei tarkoita sitä, että rikkakasvipaine olisi valtava. Lajeja voi olla todella paljon, vaikka niiden tiheys suhteellisen pieni, ja silti ne on tosi tärkeitä esimerkiksi pölyttäville hyönteisille ja muille, jotka hyötyy. Mä oon melko vaikka vakuuttunut siitä, että luomun monimuotoisuushyödyt niin kuin muille kuin kasveille riippuu nimenomaan siitä, että siellä on niitä kasveja jonkun verran paljon enemmän, keskimäärin enemmän ainakin kuin tavanomaisilla tiloilla. Ja se niin kuin ekologinen prosessi, joka tässä on tärkeä, on se, että luomutiloilla on tasaisemmin saatavilla noita kasviresursseja koko vuoden, koko vuodeksi keväästä tuonne loppukesään, ja sillä on merkitystä varsinkin kimalaisille. Ja se liittyy siis siihen, että jos ajattelette tuollaista vasemmanpuoleista ympyrää, että kuvitelkaa kimalaisia, niillä on joku pesäpaikka, eli tuo vihreä läntti, ne tarvitsee siinä ympäröivässä maisemassa joitain alueita, mistä ne löytää ravintokasveja, ja ne tässä kaavakuvassa voi esiintyä vaikkapa noissa tummemmassa tai erivärisissä vihreissä ja oransseissa. Sanotaan, että ne on peltoja. Ja usein niin kuin teoreettisesti voidaan siis sanoa, niin kuin hahmottaa tilannetta silleen, että kun luomutiloilla on tarpeeksi tämmöisiä pesäpaikoiksi soveltuvia, siis ei-viljeltyjä pintoja, niin se käytännössä aina toteutuu tuo ehto, että ympäristöt täydentää toisiaan ja nämä lajit on sen takia runsaampia. Eli siellä on ne pesäpaikat, siellä on ne ravintokasvit saatavilla tasaisesti koko vuoden ympärillä. Myös harvinaiset lajit siis voi hyötyä. Usein on sanottu, että onko luomusta nyt oikeasti jotain merkitystä luonnon monimuotoisuuden vaalimiselle laajemmassa mielessä, että eikö ne kuitenkin ne ihan tavalliset lajit, jotka hyötyy. Niin itse asiassa niin on myös niin, että on nähty, että varsinkin tämmöisissä niin mosaikkimaisissa maisemissa niin luomutilat myös voi edistää harvinaisempien lajien esiintymistä. Eli siinä sivussa, kun ruokaa tuotetaan, niin saadaan tämmöinenkin yhteiskunnallinen hyöty. Jos toisaalta ajatellaan, että millä tavalla niin voitaisiin niin restauroida, eli jos ajatellaan hyvin semmoista viljelyintensiivistä maisemaa, niin jos siellä pystyttäisiin lisäämään luomun pinta-aloja, niin sillä olisi suurin niin suhteellinen merkitys
luonnon monimuotoisuuden edistämisellä, eli tuollaisessa niin kuin homogeenisessa maisemassa, jos sinne vaan saataisiin enemmän luomua, niin sillä saataisiin suuri hyöty. Ja mä sanoinkin jo tuossa, että tärkeä eli luomutilojen luonnon monimuotoista lisäävä tekijä on tämä niin kuin koko sesongin, koko kasvukauden ylittävä kasvien saatavuus, ja tässä yksi meidän tutkimus, jossa me osoitettiin se, että varsinkin tuota mesikasvien runsaus noilla nurmipelloilla on merkitsevästi korkeampi koko vuoden, eli tuo ykkönen laskintakierros yksi tarkoittaa toukokuun alkuun ja tuo vitonen on elokuun puoliväli. Mutta erityisesti tuo loppukesä on supertärkeä esimerkiksi kimalaisille, koska silloin tuotetaan ne uudet kuningattaret, jotka sitten pystyy, tai joiden määrä sitten selittää sen, kuinka paljon kimalaisia on seuraavana vuonna. Ja me nähdään, että varsinkin luomu näillä nurmipelloilla loppukesästä niin on valtavasti enemmän kimalaisia verrattuna tavanomaisesti. Siis ero ei ole niin suuri niin kuin alkukevään alkuvuodesta, mutta se kasvaa tuonne loppukesään, ja mä oon melko vakuuttunut siitä, että tällä on merkitystä niin kuin populaatiotasolla. Lopuksi sitten muutamia tämmöisiä ajatuksia, mitä tutkijoiden kesken on puhuttu. On tietenkin niin, että luomun hyödyt, siis luomu ei tasan aina hyödytä luonnon monimuotoisuutta. Luomuakin voidaan viljellä hyvin, hyvin intensiivisesti. Tämä tutkimus tehtiin tuolla Skånessa, missä on siis erittäin viljavat olosuhteet, ja siellä on myös semmoisia isoja, hyvin, hyvin intensiivisesti viljeltyjä luomutiloja, ja siellä se niin ero kutistui. Toi, jos katsotaan tuota vaalean vihreää aluetta tuon mustan viivan ympärillä, joka näyttää sen niin luomulla toteutuvan kukkivien mesikasvien lajimäärää, niin siinä kohtaa, kun se ylittää tuon keltaisen, eli ne keltaisen kentän, joka osoittaa sen tavanomaisten tilojen tavallaan epävarmuuden, kuinka paljon niitä lajeja siellä voi olla. Nyt huomaatte, että ne on päällekkäisiä tuolla, missä sadot ovat korkeita, ne on todella korkeita syysvehnä satoja. Et noissa niin kuin äärvissä olosuhteissa niin se ero niin kuin kavenee. Ja on paljon puhuttu siitä, että onko luomu ja tavanomainen viljely niin kuin lähestymässä toisiaan. Jotkut sanoo, että nimenomaan luomu on tavallaan tavanomaistumassa, ja näin saattaa ollakin alueella, varsinkin jos se on valtavat paineet saada lisättyä tuotantoa, ja jossa se niin kuin on mahdollista esimerkiksi viljavuuden ansiosta, esimerkiksi tuolla Etelä-Ruotsissa. Toki voi kysyä myös toistepäin, että onko niin, että tavanomaiset tilat oppii luomusta, jota tietysti toivoo, me kaikki varmaan toivotaan, että tapahtuu. Toinen kysymys, josta on hirveästi väitelty, on tavallaan tämä, että siis monet, jotka ovat olleet kriittisiä luomua kohtaan, on aina sanonut, että ehkä luomu ei sittenkään edistää luonnon monimuotoisuutta, koska jos sä haluat sen saman sadon, niin sä tarvitsisit suuremman peltopinta-alan, joka ikään kuin jollain tavalla tarkoittaisi, että se hyöty olisi nolla. Ja tässä usein ajatellaan, ja kun näitä malleja tehdään, niin näitä perustuu usein tämmöisiin globaaleihin malleihin. Et mun mielestä tämä on yleistävää. Mun mielestä on tärkeää huomata, että on olemassa alueita, joissa tämä vaikutus voi olla täysin päinvastainen. Ja oma käsitys tästä perustuu yhteen Ruotsissa tehtyyn selvitykseen, joka on julkaisematon, mutta jossa laskettiin, siis käytännössä jos luomutilat katoaa, tämä on tämmöinen alue, missä on aika paljon tämmöisiä puoliluonnontilaisia laidunmaita, mitä jos luomutuotanto katoaisi täältä? Se tarkoittaisi käytännössä sitä, että hirveän monet maanviljelijät lopettaisi kokonaan, ja se tarkoittaisi myös sitä, että nämä laidunmaat, puoliluonnontilaiset laidunmaat, ei sielläkään tietenkään mikään laidunna sitten. Et me menetetään nekin siis todella tärkeät luonnon monimuotoisuudelle olevat ympäristöt. Ja osa niistä on ihan tavanomaisilla tiloilla, eli siis tässä taas tätä, että niinku, nämä epäsuorat vaikutukset
on erittäin huonosti tunnettuja, ja ne on mun mielestä todella tärkeitä, niistä on tärkeää keskustella. Tullaan ehkä, tai ehkä vähän samankaltainen kuin tämä, kun puhuttiin siitä tietystä kaupungista ja niistä lihoista tai ei-lihoista kysymyksestä, että kun tehdään päätöksiä, niin ei aina tajuta, että on olemassa näitä todella tärkeitä sivuvaikutuksia. Näitä mun mielestä pitäisi ehdottomasti kiinnittää enemmän huomiota. Eli yhteenvetona, tässä on viimeinen slaidi, on aivan kiistatonta, että luomu edistää luonnon monimuotoisuutta ainakin paikallisesti ja myöskin alueellisella tasolla ainakin joitain eliöryhmiä näin on. On toki myös niin, että näissä vasteissa on vaihtelua, ja ne riippuu usein siitä maiseman ympäröivän maiseman rakenteesta ja toki monia muitakin paikallisia vaikutuksia tai syitä voi olla sille, että vaihtelee. Luonnossa tuppaa kaikki vaihtelemaan. Ja viimeinen, mun mielestä tarvitaan enemmän tällaista tavallaan systeemitason ymmärtämistä, holistista ymmärtämistä, jos oikeasti halutaan ymmärtää, mitkä on vaikutukset jollekin politiikkapäätöksenteolle, esimerkiksi sille, kuinka suuret tuet pitäisi olla luomulle tai mille tahansa muulle maanviljelyyn liittyvään tukeen. Näitä tämmöisiä malleja on olemassa. Mä nyt en ole niiden asiantuntija itse, mutta ne on tuolla niin kuin teoriassa olemassa. Ja mitä tarvittaisiin, on enemmän poikkitieteellistä yhdessä myös toimijoiden kanssa tutkimusta liittyen just näihin vaikeisiinkin kysymyksiin. Ja kiitokset teille ja myös kollegoille tuolla varsinkin Ruotsissa ja rahoittajille. Kiitos. Kiitos Juhan. Tämä ei varmasti meille ollut yllätys. Mä ainakin odotin jo, että koska se sanoo sen, että luomu ehdottomasti edistää luonnon monimuotoisuutta. Mutta se onneksi tuli siinä loppuyhteenvedossa, että me ollaan niitä luonnon ja tulevaisuuden sankareita ja pelastajia. Mutta kysymyksiä nousi ja monikäsiä. Annetaan Urholle ikäjärjestyksessä niin ensimmäinen kysymys. Joo, mä en tiedä, osaanko mä vastata tuohon, mutta mä oon samaa mieltä, että siis tämä koko siis maaperäosa, mä en oikeastaan puhunut näistä maaperäilijöistä tässä ollenkaan, osittain siksi, koska niitä on tutkittu yhtä paljon tässä kontekstissa, siis tämmöisessä niin kuin luonnon monimuotoisuuskontekstissa. Siinä usein mitataan niin kuin lajeja sinne, lajeja tänne, mutta sä puhut oikeasti nyt tämmöisestä todella tärkeästä toiminnallisesta aspektista, jota mä en oikeastaan nostanut tässä. Laimassa, mä en tiedä osaanko mä vastata sen tarkemmin sun kysymykseen, mutta mä oon samaa mieltä siitä, että tää on supertärkeää. Ole hyvä. Okei, kun sun ikäjärjestyksessä, niin siellä eturivissä taisi olla. Annetaan Sepolle ikäjärjestyksessä puheenvuoro. Pölyttäjille, kun mä edustan tämmöistä vanhakantaista luomusuuntausta, että ei pitäisi tehdä rikkaruohoäestyksiä ollenkaan keväällä, koska yksivuotiset rikkaruohot eivät yleensä kerkiä kilpailemaan viljan kanssa, ne jää aluskasvustoksi ja ne on ne, jotka kukkii siellä viljajuurella, josta pölyttäjät ja muut hyönteiset hyötyvät ja samanaikaisesti ne lisäävät maaperän eliötoiminnan monimuotoisuutta. Joo, kiitos. Siis mä oon täysin vakuuttunut siis siitä, että tämä on
todella tärkeä, ellei tärkein syy, mikä selittää näitä monimuotoisia hyötyjä. Ei, mulla ei kovin vahvoja, mutta mä olen samaa mieltä niin kuin asiassa, että se on totta kai tosi tärkeä. Mä luulen, että tämä olisi semmoinen tutkimusprojekti, johon niin kuin oikeasti pitäisi niin kuin tarttua, koska tämä siis, se käytännössä vaatii, siis tämä tutkimus, mikä me tehtiin, niin se oli siinä mielessä, niin kuin voidaan sanoa yksinkertainen, että meillä oli tietty määrä tiloja, joilla me oltiin tehty töitä, sinne me mentiin ja laskettiin, mitä löydettiin. Mutta niin kuin mistä sä puhut, niin puhutaan, me tarvitaan joku niin kuin kunnon koejärjestelmä, jossa niin kuin kokeillaan eri asioita. Se vaatii jo niin kuin eri aloilta osaamista ja sitä, että yhdessä mietitään. Eli joo, tämä olisi tosi kiinnostavaa. Ole hyvä. Joo, Katarina Vestman Luomuliitosta. En ehkä tuohon suoraan, mutta sitä olisin kysynyt, että kuinka paljon nuo viljelijät niin kuin tiedostaa tätä monimuotoisuusasiaa? Et kuinka paljon he niin kuin ymmärtää sitä, että et enemmän ajatellaan sitä, että se pelto on siistiä, siellä on rikkakasveja, kuin sitä, että siellä on joku toinenkin hyöty? No ne viljelijät, joita me haasteltiin tuohon tutkimukseen, missä me selvitettiin vähän noita tavallaan haasteita, niin siellä moni sanoi, siis kun meiltä me kysyttiin, että miksi tila on luomulla, niin hyvin moni itse asiassa vastasi, että koska luonnon monimuotoisuus. Eli niistä kyllä aika moni oli hyvinkin tietoisia, mutta kaikki ei toki vastannut niin. Mä en nyt muista prosentteja tähän tai vastaavia. Osa vastasi, että haluan välttää käyttämästä lannoitteita tai hyönteismyrkkyjä tai vastaavia. Sitä oli aika yleinen vastaus myös, joka ehkä sitten taas toisaalta on tavallaan vastaa samaan kysymykseen, mutta epäsuoraan. Toiset on sanonut, että no näin me ollaan tehty, että tämä kunnioittaa tätä meidän vanhemmat tai tila on hoidettu näin niin kuin vuosia. On toinen niin kuin yleinen vastaus. Mutta mä luulen kyllä, että aika moni ainakin näistä tiesin. Kiitos Sari. Sari, ole hyvä. Sulla oli käsi pystys. Kiitos. Jenna, ole hyvä. Meillä on täällä
Joo, eli lyhyesti luomuikä, onko sillä merkitystä luonnon monimuotoisuudelle. Näissä tutkimuksissa, mitä mä tässä näytin, niin sitä ei tutkittu eksplisiittisesti, mutta yhdessä toisessa projektissa, jossa meillä on vielä julkaistu tulokset, niin me itse asiassa löydettiin hyvinkin voimakas korrelaatio. Eli meillä oli siellä mukana 5-30-vuotiaita luomutiloja, jos nyt näin saadaan asiaa ilmaista. Ja me löydettiin paljon enemmän kasvilajeja niiltä vanhoilta luokkaan. Nyt mä en muista lukuja. Nämä on vielä ihan uunituoreita tuloksia, mutta eli aiemmin on tehty ainakin yksi tämmöinen tutkimus, jossa sellaista eroa ei löydetty. Ja mä en vielä oikein ymmärrä, miksi nämä kaksi tulosta näyttää niin kuin eri suuntaisia. Itse asiassa voi olla siitä, tämä ehkä vähän rönsyilee. Joo, syy voi olla se, että siinä aiemmassa tutkimuksessa katsottiin pelkkiä viljapeltoja ja me katsottiin myös nurmipeltoja ja nimenomaan niissä nurmipelloissa tämä toteutui, jos mä en ole ihan väärin muista, mutta kyllä iällä näyttäisi olevan jonkin sorttisia vaikutuksia. Hyvä. Viimeinen kysymys nopea on Urholla. Joo, se, eli kysymys oli, että avoojat versus salaojat, ja niillä on todella iso merkitys sekä luomu- että tavanomaisilla tiloilla. Siis ne ilman muuta, siis avoojat ja sarkaojikot, ne ilman muuta lisää luonnon monimuotoisuutta. Ne on nimenomaan, niin kuin sä sanoit, tärkeitä tämmöisiä pesäpaikkoja ja suojapaikkoja monelle eliöryhmälle. Niistä mä en tässä puhunut sen enempää, mutta se on täysin totta, ne on tärkeitä ja se tavallaan pyrkimys, poliittinen pyrkimys salaojitusten lisäämiselle, niin siitä pitäisi päästä eroon. Hyvä, kiitos Juhan. Annetaan aplodit Juhanelle ja luonnon monimuotoisuudelle.